Mä siis esittelen täällä tallenne kaikille, jotka ei tiedä Kultakaavion tallia, niin esittelen sen. Ensimmäisenä menemme vaikka tuonne. Tuossa on kenttämme. Siellä ratsastaakin Emma tuolla ponilla hevosella hampuksella. Sitten mennään seuraavaksi vaikka samoin tallikoina me Mindy. Tuo isompi ja tuossa on Safira. Sekin on teidän molemmat. Mennään tähän taliin. Tuossa on kaikki ruuat. Ja tästä ruuatesta täällä on kaikki hoitovälineet. Ja tuossa on Liisa Kaatunen. Moi. Sitten tallissa. Tuossa on Chipati. Toffe. Tuohon Kiltti Haflinger Ruuna. Ruuna on Frika. Tuossa on Karkki. Ja tuossa on Emma. Moi Emma, moi. Tuossa on Vanukas. Kristalli. Daim. Tuossa on tyhjäkarsan jossain jotain tuollaista. Sitten tuossa on Sara ja sitten hänen poninsa Caramel. Ja tuossa on Nappi. Tuossa sitten talliköydä Mömmisu. Eiku tallikissa Mömmisu. Tuossa on Sanna. Ja tuossa on kaikki esteemme. Sitten tuossa on Nasu. Ja tässä on tämä taloi. Sitten mennään seuraavaksi yksityisten hevosten luokse. Ne asuvat tällaisessa tallissa. Siinä oli mun kaunis jalka. No ei todellakaan. Ne on sukat. Tuollaiset sukat. Näetkö mä jättiläinen Leis-maailmassa? Sitten näköjään Emma on mikä ton nimi? En mä muista. Sitten täällä ollaan. Domino. Jätkä. Manta. Ja tuossa on autotraileri. Ja sitten mennään tuonne Saran. Tai ei Saran, mutta minä olen Lemmi. Me menemme Minni-kotiin. Tuossa on isäni. Tomi. Sori jos mä häskään tässä. Tuossa on huoneemme. Mennään. Täällä on minun huoneeni. Tuollainen. Ja sitten tuossa minun sänkyni. Näin. Tuossa minun koululaukkuni. 2 koululaukkia, joita voin käyttää